kun sä saat ton maalin. Ja taas samalla ongelma mennään, eli oikea etupyörä on taas mennyt flätiksi, nyt painetaan sitten kolmella renkalla loppumatka. Oli sen verran kuumottavan näköinen jengi, että musta tuntuu, että tuomarilla ei ole pokkaa muuta kuin antaa hyvät pisteet. Ja hirveellä kyydellä siellä toivottavasti löydetään jarrutaan. Siellä katsotaan aika tuonne Ace Ventura-maisesti tuolta sivuikkunasta, eikä tuosta edelleen. Voimalla.